Mä kokeilen nyt tätä ja mä vihaan tätä peliä, koska mä oon tässä niin huono. Ihan mahdoton. Uusi yritys. Kolmas yritys. Tätä niinku 4. Ei. Mä yritän. Se on koko ajan niin lähellä. Tää kyllä mun on toi nyt ihan oikeesti. Oikeesti! Tuli niin lähellä. Mä nyt tästä halunnut vetää. Nyt jos mä en saa tätä. Yes! Vihdoinkin.